Nyt se on täällä! Vitsit! Oi, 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 oi! Kattokaa kästi Overworldissa! Jammarista vaan se on Slinko, taksivartin parissa. Nyt me ollaan takaisin taas Let's Play maailmassa. Ja tänään mä ajattelin, että me tullaan tekemään jotain vähän spessumpaa. Me tullaan taas tekemään noita saavutuksia. Ja tällä kertaa saavutus, mitä me tullaan yrittämään, on sellainen kuin Uneasy Alliance. Eli toisin sanoen niin kuin vaikea liitto tai silleen. Ja toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada Netheristä hankittua gästi. Ja me halutaan sitä tänne Overworldiin tosiaan. Ja sit kun me tapetaan se täällä, niin me saadaan toi saavutus. Se on meidän tämän päivän tavoite, kautta mitä tulee käymään. Mä taas seissyt täällä näin varmaan sellainen 15 minuuttia, en mä edes tiedä kuinka kauan, mutta käydään katsomassa mitä meidän noille, gunpowderille kuuluu. Ollaanko saatu niitä paljon vai jotain? Ja muuten, hei, joku kommentoi siihen videoon, viime videoon tosiaan, että täällä mulla on tosiaan 63 gunpowderia, mikä on ihan sairaan paljon, mutta tosiaan kommentoitiin myös, että onko mä tahallaan lukittanut tän tässä näin. Tämän lukittanut tahallaan tämän restaurant blogin kanssa. Mä en edes tajunnut, että toi lukittaa ton totta kai, koska jos sä annat poveria niin tällaiselle hopperille, niin silloin se lukittuu, joka tarkoittaa, että täällä saattaa olla myös jonkun verran gunpowderia ja katsotaan, onko siellä. Siellä ei ole yhtään. Okei, se todennäköisesti tarkoittaa sitä, että aina kun toi minecartti menee tosta yli, niin se ehtii antaa ne sen gunpowderit näihin kahteen, jolloin sillä ei nyt ole ollut mitään merkitystä, mutta jos mä joskus teen tosta isomman, niin siitä saattaa jossain kohtaa olla sellaista tilannetta, että sit tonne jää myös tavaraa, joten pitää se ainakin mielessä itselläni. Ja tosiaan, nyt kun me ollaan saatu toi alta pois, mulla on mukana myös onki, jolla mä sitten tuun onkimaan sitä gästiä, koska mä luulen, että se on sellainen tapa, miten sen gästin saa helpoiten hankittua. Ja itse asiassa nyt ensimmäinen asia, mitä me tarvitaan, on obsidiani. Mä en muista, mitä varten mulla on tässä portaali, mutta jostain syystä tuntematon mulla tässä sellainen joka tapauksessa on. Ja mä ajattelin, että meidän pitää ensin hakea tätä obsidiania jostain. Mä en tiedä, haluanko mä nyt tätä kerätä tästä. Mä saan varmasti jostain paljon nopeampaa. Mä voisin nimittäin käydä hakea sen hasten itselleni jonnekin ainakin. Ja sen avulla tosiaan sitten saada vähän nopeampaa obsidiania, niin mä voisin käydä katsoa. Mun mielestä mulla nimittäin ei ihan hirveän paljon obsidiania tällä hetkellä oo. Ja mä en itse asiassa tiedä, mistäköhän mä sitä edes saisin hirveän nopeasti, mutta täällä mulla tosiaan on 20. Ja se kästi tarvii varmaan ainakin 5x5 portaalin, joka tarkoittaa, että se portaalin itse leveys on sitten taas 7x4 varmaan. Ja niin kuin 7, siis blokkia yhteensä. 7x4 blokkia on niin kuin 28. Joten mä tarvitsin sen ainakin 2 kertaa, koska mä haluan sen kästin sisälle ja mä haluan sen kästin ulos. Mä en ole täysin varma, onks mulla täällä jossain. Täällä mulla ainakin on niinku obsidiani, mitä mä voin mainata, jota mä voisin tuoda tänne itse asiassa sen mun jutun. Mutta mä mietin, että onkohan mä mainannut obsidiania yhtään täällä. En, okei, eli täällä mulla niitä ei oo, eikä ole täälläkään. Ja mä en ole täysin varma, kun mä nyt katson koordinaatteja, se on 120 ja 950. Niin mä vaan miettisin, kun mulla on siellä ylhäällä tosiaan se iso kolo siellä maassa, niin mä miettisin, onko toi yhtään lähelläkään. Mä luulen, että se ei ole yhtään lähellä, mutta voitais käydä katsoa siellä. Eli siis toisin sanoen, kun tästä nyt katsoo, niin meidän koordinaatit on itse asiassa 75 ja 950 tai 975. Eli meillä on aika paljon eri suunnassa toi meidän juttu. Se on niinku jossain tuolla varmaan suunnilleen. Niin me tehdään sillä tavalla, että me otetaan nyt tästä näin tosiaan itse asiassa, onks meillä jossain, ei oo, okei. Eli me otetaan tästä nyt nää tällä tavalla. Ja mä luulen, että itse asiassa mä en usko, että mä olisin tarvinnut loppujen lopuksi näitä. Mulla olisi riittänyt pelkästään tää beaconi sen takia, koska mulla varmasti on jossain kuitenkin noita kaikki blokkeja, mutta sellaista. Mutta otin sen nytten ja katsotaan, kurkataan tänne. Näinhän täällä on missään mitään. Ei, ja onks mä jättänyt tonne silloin niitä iron blokkeja? Sitä mä en itse asiassa tiedä. Mulla on nyt noi elytrat. Ne muuten alkaa kohta mennä rikki, joten ne pitää käydä korjaa jossain kohtaa. Mutta tuolla mulla muuten on iron blokkeja. Eli me voitais periaatteessa hyödyntää sitä. Katsotaan, että onks siellä vaan mitään laavaa. Se on se ainut juttu, että jos täällä ei ole laavaa, niin enhän mä silloin voi hyödyntää tätä ollenkaan, mutta tässä olisi niinku tää, ja se on niinku ihan käytössä, eiks niin? Joo, tää on ihan käytössä, joten sitä voisi käyttää, jos haluaa, mutta katsotaan, nyt mennään tonne alas asti, niin täällä tosiaan, kun ei ole sitä laavaa, niin se on vähän turha sitä hyödyntää, mutta katsotaan nyt, en mä tiedä itse asiassa, mihin suuntaan mun pitää mennä, joten ehkä mä teen sillä tavalla, että mä otan tuosta noin nytten mukaani ton tän ironit, koska niitä mä kuitenkin
kuitenkin tarvii joskus jossain muualla myös. Ja sitten mennään sinne, missä mulla oli tosiaan niitä juttuja, paitsi että aini ongelmaksi tulee itse asiassa, joo, ongelma onkin sellainen, että meidän pitääkin laittaa se beacon itse asiassa tänne, koska eihän meillä tuolla sitten ole mitään niin kuin hyödyllistä, joten laitetaan se tähän näin, siis toisin sanoen meillä ei ole siellä niin kuin paikkaa, mistä tulee valoa, niin meidän on pakko saada se tälleen. Se pitää olla taivaaseen nimittäin nähdä toi beacon, jotta se toimii. Joten laitetaan tää nyt tälleen. Ja mä jotenkin kuvittelisin, että tässä jossain lailla ainakin pitäisi olla laavaa, koska no, kai sitä laavaa nyt jossain pitäisi olla. Joten mä nyt mainalen tässä näin niinku ympäriinsä. Ja katsotaan kohta, jos mä jotain tosiaan löytäisin. Okei, täällä ainakin on valoa ja täällä itse asiassa on meillä laavaa, joka oli sellaista, mitä me haettiin, joten päästiin just sinne, minne me haluttiin. Mä en tiedä, onko tää sama paikka, mikä meidän se normipaikka, mutta joka tapauksessa laava kun laava, se on ihan sama, mikä se on. Täällä me ainakin ollaan oltu joskus, mutta joo, on ainakin joku sellainen paikka, niin kuin missä me ollaan periaatteessa oltu. Joten nyt mä vaan käytännössä tästä mainailen itselleni jonkun verran tätä obsidiania, ja sit kun mulla on tarpeeksi obsidiania, niin sitten mä luulen, että me lähdetään takaisin kotiin päin, tai siis sitten me lähdetään sinne Netheriin, joten mä mainan tästä nyt silleen, meillä on varmasti sitten iso toi meidän juttu, ja itse asiassa nyt näköjään loppu toikin, joten joo, okei, kyllä mä voin tässä olla, ja mainalla tästä ja kohta sit jatketaan. Okei, niin mä luulen, mulla on tarpeeksi näitä obsidianeja. Mulla on nyt vähän päälle 70 näitä ainakin, joten se riittänee ihan hyvin. Ja se tarkoittaa toisin sitä, että me saadaan noin 30 per portaali, joka tarkoittaa, että siitä tulisi sitten, mitäkään siitä tulee 8x8 tyyliin niistä portaalista, joka on ihan tarpeeksi, jos mä ainakin uskoisin, että käästi pysyy hengissä siinä. Joten nyt mennään vaan tonne noin tosiaan ylös, ja mä luulen, että mä tuun tekemään sillä tavalla, että mä tuun menemään johonkin noista portaaleista, vanhoista portaaleista, mitä mulla on. Itse asiassa se on varmaan helpoin tapa, joo. Paitsi että tehdään siis sillä tavalla, että me tehdään se portaali jonnekin avoimelle paikalle, mistä me saadaan helposti kästi napattua toivottavasti. Ja sen avulla sitten toivottavasti päästään sitten käyttämään hyödyksi sitä, että ne kästi, tai saadaan se kästi tosiaan sitten sinne oikeaan paikkaan. Ja me voitaisiin tehdä nyt sillä tavalla, että nytten mä katsoisin nopeasti, mä voisin heittää tästä näin tavaraa hiukan pois, mä voisin käydä niin kuin, no itse asiassa ei me tarvi heittää mitään tavaraa silleen pois. No itse asiassa mä voisin käydä kyllä joo. Heitän täältä nopeasti noin kaikki hyödylliset tavarat pois, ettei tässä käy silleen, että sit yhtäkkiä me ollaankin kuolleita ja meillä kaikki tavarat on menettyneitä. Sekä me voitais ottaa muuten myös Fire Resistance Potion, ja jos meillä sellaisia on. Meillä on ainakin yksi tollanen 8 minuuttia riittänee ainakin, mä uskoisin. Mä uskoisin, että se nyt niin hankala homma on hankkia noita juttuja. Ja heitäs nytten tosiaan ne tavaroja pois. Mä nopeasti heitän näitä minne sattuu, ja sit kun mä saan nää heitettyä, niin jatketaan sitten sinne Netheriin menolla. Ja nyt mä luulen, että mä sain järjestetty suunnilleen mun tavarat. Mulla on nyt mukana ruokaa, mulla on toi Fire Resistance Potion, mulla on nää obsidianit, onkin bovi ja tällaisia pieniä. Mun mielestä mä en tarvi mitään muuta. Joten seuraava on sitten se, että itse asiassa toi Elytra alkaa olla vähän vaarallisen näköinen, niinku alkaa kulumaan, mutta mä luulen, että se säilyy vielä tämän kerran. Voidaan sitten ensi kerralla tosiaan ehkä käydä korjaamassa sitä taas jossain kohtaa, tai mä käyn sitten off-kamerassa tai jotain muuta sellaista. Mutta nytten tosiaan seuraava vaihe on se, että me mennään tonne noin Netheriin, etsitään joku sopiva paikka, mihin me voitaisiin portaali pystyttää. Ja mä luulen, että mä teen silleen, että mä niinku teen sen portaalin sinne. Ja sit mä vaan menen sieltä Overworldiin, missä ikinä se sit onkin se paikka, mihin mä oon menossa. Ja joo, mä luulen, että se toimii aika hyvin silleen. Joten juostaan nyt ja mennään etsimään meille sopivaa paikkaa. Mä itse asiassa luulen tietäväni jo aika hyvän paikan. Se on niinku tuolla noin suoraan vaan tuolla päädyssä. Katsotaan, päässäkö me tästä lähtee itse asiassa lentoon myös päästään. Joten mennään ihmeessä. Ja au, sattuu, älkää satuttako mua. Niin mä luulen, että täällä tosiaan mulla on käytännössä niin kuin ihan hyvä paikka, ja pitäisikö mun nyt vetää tää, ja mä luulen, että mä viedän vielä, koska mä kuitenkin tiedän nyt, että miten mä nyt suunnilleen selvin täällä. Mä olisin voinut ottaa muuten jotain Golden Applea tai muuta sellaista mukaan, ne olisi voinut vähän auttaa mua sitten noissa ongelmissa. Mä miettisin tosiaan, että tässä olisi periaatteessa ihan hyvä paikka, mihin kästi voisi helposti spawnata, mutta tässäkin ehkä hiukan liikaa vielä laavaa ympärillä, joten mennäs katsoa toi toinen paikka, mitä mä miettisin, että täällä, kun mulla on täällä jo varmis portaali, mutta ei tääkään kyllä ihan hyvä paikka. Mut sitten nyt jos me mennään tästä alas, ei alas vaan ylös itse asiassa. No itse asiassa täällä on muutama kästi jo, joten käytännössä noi olisi niinku täydellisiä nytten, mutta en mä kyllä millään saa noita suoraan tosta vaan otettua ainakaan omasta mielestä. Mä en oikein tiedä miten se toimii, mutta tää itse asiassa näyttää aika kivalta paikalta siinä mielessä, että täällä ei ainakaan oo jossain kuuluu.
juttuja, mutta täällä ei ainakaan niinku paljon korkeutta, että jos me saadaan kästi spawnaamaan tänne minnekään lähellekään, niin meillä pitäisi olla aika hyvä tilanne. Eikö tää näyttäisi sellaiset hyvät? Kertokaa mitä mieltä itse olette, mutta nyt vaan ihan mistä suunnasta vaan, kun saadaan kästi spawnaamaan, niin mä uskon, että se toimii. Joten siinä tapauksessa esimerkiksi tuolla, kun on kästi spawnannut, niin sitten niinku se toimii aika hyvin. Joten me tullaan tekemään se portaali, ja mä luulen, että se portaali on sit sellainen niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 leveä. Sen jälkeen 1, 2, 3, 4, 5, 6 korkea varmaan riittänee. Laitetaan 7 korkea varmuudeksi. Ja sen jälkeen vaan tästä näin takaisin tänne näin. Ja katsotaan sitten, että onhan meillä tarpeeksi näitä. Kyllä meillä joo riittää ihan hyvin, joten periaatteessa me voitaisiin tehdä tästä itse asiassa asteen leveämpikin vielä. Ihan sitä varten, koska mä luulen, että se vaikein osuus on tosiaan se, että me saadaan se kästi tohon noin niin kuin portaaliin niinku sisään niinku leveyssuunnassa, joten tää on ihan hyvä varmaan. Ja tiedättekö mitä muuten unohdin? Unohdin ottaa flintän stiili. Mä en tiedä kuinka moni siellä jo huusi sitä, että hei sun flintän stiili unohtu. Mutta se meidän pitää niin hakea. Mä en usko, että mulla on mitään, mitä mä saisin flintän stiili hankittu täällä, joten oi vitsit, okei, no mä lennän nopeasti kotiin ja toivottavasti mä löydän tänne sitten takaisin ja sitten kun me tullaan takaisin, niin sitten hankitaan tosiaan toi juttu, joten ihan pikku hetki. Niin mulla on toi flintä stiili, joten meidän pitäisi olla nytten kunnossa, kunhan mä vaan löydän takaisin tosiaan sinne, mistä me lähdettiin, mikä oli tyyliin täällä päin. Olisiko se tästä ollut alas sitten ylös? Joo, täällä näin tosiaan löytyy tämä, jonka jälkeen nytten vaan me laitetaan toi portaali käyntiin tästä näin, jonka jälkeen me mennään katsomaan, että minne se oikein vie meidät ja toivotaan, että se vie jonnekin, missä me sit saadaan laitettu iso portaali itsellemme. Mutta katsotaan, miten käy. Loading terrain. Tiedättekö muuten mitä? Ei vitsi, tämähän on ihan loistava, kattokaa! Millä todennäköisyydellä me spavnataan suoraan tällaiseen paikkaan? Tiedättekö mitä mä haluun täältä? Tiedättekö mitä mä haluun täältä? Ainakin mä kuvittelen, että tää on se mitä me halutaan. Ei oo todellista. Jos siinä muuten ne suora on, eli luola hämähäkkejä. Siis voidaanko me saada tästä niin kuin nytten eri saavutus, mitä me tultiin hakemaan? Eli toisin sanoen, sinä nyt mene pois ja laitetaan tähän näitä valoja. Luola hämähäkit, mä tiedän, että te ette ehkä innoissanne odota mun näkemistä, mutta hetkinen, mä kadotin näköjään sen laavaa. Mä luulin, että tossa oli vielä laavaa, mutta tosiaan, hello, luola hämähäkit, voisitteko spawnata? Mä luulen, että mä tarvin yhden tällaisen. Mä en ole täysin varma, onks tää se, mitä me tarvitaan, mutta eiköhän se selvii tässä näin, kun me hakataan se. Eli tästä näin, me saadaan Monster Hunter, vitsit, mitä ihmettä, mä oikeesti niinku olin tekemässä ihan toista saavutusta. Joten niin tää olikin positiivinen yllätys. Ja nyt kun me tosiaan tää saatiin, niin hankitaan se kästi tästä näin samalla. Ei meillä nyt ole mitään niinku syytä, miksi me sitä ei hankittais. Mä en vaan tiedä, onko se ihan tarpeeksi tilava paikka tää, missä me nyt ollaan, mutta no eiköhän se oo, joten laitetaan tänne nyt valo, ettei täältä spawnaa uudestaan noita tyhmiä tyyppejä, koska en mä oikeastaan halua, että spawnatte yhtään enempää, mutta tää on oikeasti todella kummallista, että mä en oikeasti ollut siis löytänyt tätä ennen ollenkaan tällaista mineshaftia, mutta no, tää nyt oli niinku, sanotaanko, aika onnenkantamoinen. Kertokaa sitä, että joskus mennyt Netheristä tälle ja löytänyt niinku suoraan luolahämähäkkien ton paikan, niin mä otin muuten ihan väärän pois, mun pitäisi ottaa toi ihan eri tavalla, mutta tosiaan, nyt sitten, kun toi saatiin hankittua, niin tehdään tähän näin nyt tosiaan 2, 3, 4, 5. Mä luulen, että toi yrittää ihan hyvin sen jälkeen tästä näin. Tehdään tästä tosiaan vähän korkeampi ja tehdään tuoltakin vähän korkeampi, eli tolla tavalla. Ja otetaan toi pois. Mä luulen, että toi korkeus riittää kyllä ihan hyvin, joten sit vaan laitetaan tästä niinku tämä. Ja nyt mä tein sit itse asiassa vielä matalamman, mutta silleen nyt on mitään väliä, että se on yksi matalampi. Joo, mä luulen, että tosta ihan hyvin kästi mahtuu. Mutta vitsi, siis mä oon vieläkin ihan hämmentynyt, mitä tapahtui, mutta otetaan tästä näin nyt näitä pois, laitetaan tänne hiukan valoa, ettei tänne yhtäkkiä spawnaa jotain tyyppejä. Eli tolla tavalla ja tällä tavalla, niin sitten myös nähdään vähän. Ja nytten siis gästiä me ollaan täällä hakemassa, eikä mitään ihme luolahämähäkki saavutuksia niinku. Okei, otetaan nämä nyt kaikki ja sen jälkeen tosiaan laitetaan tähän näin flintän stillillä tää. Ja mä uskoisin, että tää riittää niinku koltoon, eiks riitäkin? Kyllä, sanokaa joo, kiitos, mahtavaa, on tosi onnellinen, että sanoitte, että riittää. Ja nytten seuraava vaihe on se, että me odotellaan, että tänne tulee tosiaan kästi. Ja sit kun me löydetään kästi, niin mä näytän teille, että mitä ihmettä me oikein ollaan tekemässä.
Okei, nyt kuuluu jossain kästi, mä en tiedä yhtään onko se lähellä vai kaukana, mutta jossain kuuluu kästi. Mä tosiaan hiukan sammuttelin noita tulia samalla kun mä odottelin. Ja onko jossain kästiä siellä? Sä oot vähän kaukana. Siinä mielessä, että meidän pitäisi olla sun tonne, mutta no, voidaan me kokeilla. Mä en ole yhtään koskaan kokeillut tällaista. Mutta siis kästi pitäisi saada tosiaan kalastettu tänne eteenpäin. Joten katsotaan, heitetään tästä näin tällä tavalla. Sen jälkeen, ei tolleen, otetaan tosta noin. Älä nyt liiku, ei osuttu siihen. Tuu tänne näin, ei vitsi. Tää onkin vaikeeta. Hei, nyt älä ammu vaan, kun meillä on tästä menossa sellainen juttu, mitä mä haluan kokeilla. Voi vitsit, okei. Voi olla, että tää ei ollutkaan niin helppo tehtävä, mitä mä jotenkin kuvittelin, joten kokeillaan nyt lentää tänne päin. Niin toi pitäisi ottaa tosiaan silleen, että mä niinku noppaan sen nytten näin. Hups, ei, sua ei saa kyllä napattua millään. Miten ihmeessä toi oikeasti toimii? Nyt on mua huijattu kyllä jotenkin. Tälleen pitäisi onkin mä niinku saada toi kästi otettua, mutta toi nyt ei kyllä, sä et kyllä nyt niinku yhtään auta tässä hommassa, sä menet kyllä niin kaas, että joo. Ehkä me luovutetaan ton suhteen, mä odotan, jos tähän vähän johonkin lähemmäs tulisi kästi, niin mä voisin näyttää teille, että mitä ihmettä ton pitäisi niinku tehdä. Ja itse asiassa niinku mä samalla odotin tästä ja mä mietin, että mitä ihmettä mä voisin tehdä, niin mä mietin, että mä voisin tehdä wow, tänne uuden portaalin. Toi nyt tuli totona niin yllättäen tohon noin, mutta siis mä ajattelin, että tonne voitaisiin tehdä uusi portaali, koska täällä on niinku tällainen toinen aika avoin paikka ja vielä niinku avoimempi paikka, mikä toi edellinen oli, niin se olisi niinku tosi hyvä juttu ja tota noin, niin kokeillaan nyt aluksi sitä kalastamista uudestaan. Mä myös samalla ajattelin, että mulla on noin elytrat menossa kohta oikeasti rikki, niin mun pitäisi ehkä käydä hakemassa itselleni pikki, jotta me saataisiin sitten lisää noita tavaroita. Mulla tällä hetkellä nimittäin on aika vähän niitä ja katsotaan sitten, jos mä otetaan sut tästä näin ja sit vedetään tälleen, niin se pitäisi onnistua jotenkin, mutta on todella hankala oloinen systeemi. Joku sanoi myös, että noit pystyisi ehkä työntämään niin kuin eteenpäin, mikä kuulostaa vähän hassulta, mutta me voitaisiin kokeilla niin kuin jotenkin tollenkö? Ei, mä en nyt ymmärrä, miten sun pitäisi oikeesti toimii. Tosta noinko? Joo, no periaatteessa joo, mutta tosi vaikeesti. Niin, tehdään sillä tavalla, että mun nyt kun on vielä noita portaalimateriaalia, niin me voitais tehdä tohon isompi juttu. Ja tää tosiaan on loppumassa, joten mä käyn hakemassa itelleni Fortune Pikin, jotta mä saan tosiaan hakattu näitä. Mulla on vaan Silk Touch, millä mä en voi saada leveliä noista. Ja sit kun me saadaan tosiaan leveliä ja muuta, niin me saadaan toi samalla korjattu Elytraa, ja sit voidaan tehdä myös toinen portaali, joten mä luulen, että se voisi olla aika hyvä idea. Ja mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä se portaali jonkin tähän kohtaan, koska sit jos ne kästit spawnaa jonnekin tohon väliin tai muualle, niin sit meillä on kaksi vaihtoehtoja, mihin suuntaan oikein lähteä. Joten tehdään tänään näin nyt myös sellainen samanlainen portaali. Se voisi olla sellainen 10 leveä varmaan myös. Eli tehdään tästä niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 about varmaan. Ja tosiaan tämän kanssa sitten kanssa onnistutaan varmasti nappaamaan toivottavasti ainakin noita tyyppejä, joten tuolla tavalla tosiaan toi portaali tehdään ja sen jälkeen meidän flintastillillä sytytään se myös. Ja itse asiassa meidän pitäisi käydä katsomassa myös sitten, että minne se menee ja sen jälkeen asetetaan sinne myös samanlainen tuollainen iso portaali, joten katsotaan. Tää itse asiassa tällä kertaa spawnas näköjään tällaiseen ihan kivan näköiseen koivumetsään, joten se on ihan mukava, että ei sentään kaikki ihan samanlaisia luolastoihin meitä spawnaa. Ja tehdään tämän kanssa tämä juttu, tehdään tästä hiukan isompi ja sen jälkeen mennään metsästämään tosiaan niitä kästejä ja katsotaan, jos niitä jostain löytyisi. Mä luulen, että toi nyt sopivan kokoinen. Meidän pitää ehkä itse asiassa hakata tästä muutama puu, mutta mulla ei näköjään ole mukana kirvestä ollenkaan, joten no ehkä me selvitään sillä, että näitä ei hakkaa. Toivotaan ainakin, että se kästi tästä selviää. Me voitais periaatteessa niinku polttaa tästä ehkä tätä metsää, mutta mä en usko, että se ihan hirveästi hyötyy. Tai mä luulen, että niinku melkein nopeasti silleen, että sit se vaan alkaa palaa liikaa, tai itse asiassa ei kai kästi voi, jos satuttaa, että sinänsä tai ok, toi näköinen portaali tossa syttyi myös, joten joo, pidetään noin. Jos mä menen tänne, niin mä en usko, että toi palo tossa leviää, joten sinänsä meille ei hyödytä yhtään toi, että mä pistin ton palamaan, mutta toisaalta toi voi olla itse suuri virhe, että mä tehdään tolleen, mutta joka tapauksessa nytten seuraavaksi sitten vaan taas sama juttua, eli kästiä etsimään, joten odotellaan hetki ja kyllä varmaan tänne jonnekin sellainen ilmaantuu. Ja tosiaan nyt kästiä, ei nyt odotella, se vitsi, mun piti just sanoa, että kästiä odotella, niin kerällään tätä myös, koska muuten meillä on ongelma sen kanssa. Niin nyt tosiaan sä oot muuten tosi lähellä nyt oikeita paikkaa, joten nyt vaan, saada lennetty hiukan. Ja katsotaan, miten tää nyt tää onkisysteemi toimii. Jos mä otan susta kiinni niin kuin näin, niin sen jälkeen mä en saanut susta kiinni. Voi vitsit, miten susta saa kiinni? Ei oo todellista. Hei, odota nytten. Odota kästi. Meidän pitäis sopia joku juttu, että miten susta saa kiinni. Ei saanut kiinni. Tosta noin. Saatiks me kiinni? Ei saatu kiinni.
Heitetään tosta noin ylöspäin. Opa, ei mä yllätä sinne. Voi hii, ei. Älä lähe karkuun. Nyt on tärkeää, että sä et lähe karkuun. Jes, mä sain kiinni siitä ehkä. Jonka jälkeen me kai vedetään sitä tänne päin. Ja joo, toi toimii ihan sairaan hyvin. Tuu tänne päin, jes, okei. Okay. Nyt tuu tänne päin. Jos sä rikot sen. No. Ei, kun se ei itseasiassa haittaa. Kyllä se saattaa. Oh, come on. Mä en just sanoa, että se voi uudestaan ehkä sen siitä niin vielä niin tehdä. Mutta katsotaan, saatiin sut kiinni nyt. Jes. Ja sen jälkeen juosta tänne päin ja ollaan silleen, tuu tänne näin. Ei, aha, okei. Okay, olit hajottanut mun ton langan tosta noin, joten katsotaan sitten, otetaan susta nyt siitä kiinni. Jes, mahtavaa, sen jälkeen noin, sit otetaan uudestaan kiinni. Sen jälkeen tuu tänne päin. Nyt ei, ei oo todellista, hei, toi pitää sytyttää toi juttu. Ja sen jälkeen katsotaan sitten, tosta onki, ja sit tänne päin. Ai, sattuu, tästä näin me tarvitaan hiukan tilaa, ja älä rikonny mitään, please. No niin, sä lennät taas kauas pois. Oi vitsi, toi oli niin lähellä, että mä olisin saanut sen. Okei, laskeudu sieltä takaisin alaspäin, niin mä hoidan sut sitten. Ja oi vitsi, kun täällä palaa niin paljon. Mitä sä voit noin paljon tosiaan tehdä tota? Okei, se itse haittaa, että täällä palaa varmaan. Mä luulen, että me selvitään kyllä sen kanssa ja hyviä. Katsotaan nytten, otetaan sut kiinni tästä näin. Tällä tavalla, sit mennään tänne päin ja älä nyt lähde karkuun. Siitä otetaan, napataan ja sit ollaan silleen, että haha, tuu tänne päin ja sit vedetään sua tänne päin. Ja katsotaan, tuleeko tänne päin. Pääsi, otettiinko me sitkin? Ei ihan saatu kiinni. Opa, ei, nyt se menee taas karkuun. Tuu tänne päin, no niin, ei, ihan saatu kiinni, ei saatu taaskaan kiinni. Vitsi, tää on kyllä vaikeeta, todella vaikeeta. Please, no niin, ei, miten mukaan ei yltänyt. No niin, tuutko? Et tuu, okei, okay, kiva juttu. Hei, nyt mä palaan sun takia, onhan mulla vielä fire resistance. Hetki aikaa muuten vaan, joten ehkä me vedetään nyt tässä kohtaa toinen resistance potion, niin katsotaan, missä meillä on resistance tuolla. Au, sattuu, kun sä tolleen teet. Otetaan tää nyt tästä näin, noin, ja sen jälkeen tuus nyt takaisin tänne näin. Tästä näin, heitetään sua, ei, okei, meidän pitää muistaa syödä myös, koska muuten melkein huonosti, joten otetaan tosta ruokaa hiukan. Ja tota no niin, jos sä vaan tulisit tänne päin, ennen mä suututtanut tuota Endermania nyt, en, hyvä. Niin tota, taisi olla parempi sittenkin, että taisi olla matala tää paikka, koska nyt tosiaan se pääsee niin korkealle, että meillä on ongelmia sen kanssa. Mutta tota, okei, ehkä se on suuttunut mulle, vähän täysin varma, mutta tuutko tänne päin? Ei, nyt se meni niin kauas karkuun, tuu tänne päin, no niin, vedetään sut nyt. Oi, ei, miten susta ei saanut kiinni? Miten susta ei saanut kiinni? Noin, otiks mä susta kiinni? En saanut susta kiinni. Come on, tänne näin, no niin. No niin, tuus tänne näin nytten, okei. Huh, tää onkin vaikeeta. Ottaisiko se, että me lennettäis sittenkin? Mä en oikein usko, että tää lentäminen ihan hirveästi auttaa, mutta no en sitä koskaan tiedä, jos mä saatais siitä parempi ote. No saadaan itseasiassa varmaan paremmin kyllä silleen ote, joten siinä mielessä toi hyvä, mutta sit taas, tää on kyllä aika vaikeeta lentää niinku just sinne, minne me halutaan. Ja ottaa tosta noin kiinni ja sen jälkeen vetää tänne näin. No joo, toimii se ehkä. Mut sitten saada nopeampaa kiinni, joten se on se vaikein osuus tästä, niin saada siitä nopeasti kiinni. Ja nyt toi oli, sä olit jo niin lähellä sitä portaalia, joten mua vähän pelottaa, että ihan sama vaikka mä saisin sut lähemmäs portaaliin, niin sä et silti tuu oikeaan paikkaan. Ota siitä kiinni, yes, okei, okay, otin kiinni ja sitten, ei, finish, yes, tuu tänne näin, sen jälkeen otetaan uudestaan kiinni, sitten tuu tänne päin, okei, sitten pitää vaan nopeasti ottaa kiinni todennäköisesti, noin, ja sen jälkeen uudestaan kiinni, yes, okei, okay, nyt näyttää tosi lupavalta, jos mä nyt vaan tajuisin, miten mä saisin, ei, sä kun lähit karkuun, miten sä lähit karkuun, en mä vetänyt sua edes minnekään suuntaan, voi vitsit, ja sit sä menet tänne suuntaan, okei, okay, no niin, tules takaisin nyt, mun loppuu muuten nää, raketit tässä myös, joten katsotaan mitä tästä tulee käymään. Vitsi, mä meinasin tota noin äsken tehdä virheen. Mulla äsken nimittäin hetkeksi aikaa ellytrot lähti pois. Mä en tiedä huomasko kukaan sitä, että mulla lähti ellytrot pois, mutta se ei haittaa mitään. Ei vitsit. Kattokaa, kun täällä vaan palaa ihan sairaasti ja toi ei todellakaan ole tulos täältä näin minnekään, joten ehkä me, mä mietin, että me odotettaisiin, että tulisi joku lähemmäs. Täällä olisi esimerkiksi toinen tyyppi. Mä en tiedä, haluuks mä kyllä, että täällä on niinku monta tyyppiä, kenen kanssa mä nyt alan tappeleen, mutta ei kai siinä. Yritetään tätä välillä, koska tää on kuitenkin semilähellä myös, joten tuu tänne päin. Noin, ja sen jälkeen otetaan uudestaan se, ja sitten näin. Ja vitsit, kun sä et vois niinku lähteä tänne päin lisää. Yes, nyt tulit hyvin. Tänne päin, op, no niin, missä mä oon? Okei, okay, mä oon kaikki ihan hyvin. Okei, okay, niin meillä on kaksi tyyppiä täällä ihan lähellä, joten sä oot tulos lähemmäs. Yes, mahtavaa. Tuus nyt lähemmäs. Nyt sä oot niin lähellä, että nytten sua ei saa enää päästä karkuun. Tuus tänne näin, siinä olisi viimeinen paikka ja sit sä vedät siitä läpi. Oi vitsit, nytten, tuu tänne näin. Siitä niin, tosta noin otetaan uudestaan kiinni. Sen jälkeen vedetään tänne näin. Nyt on paikka, sinne, mene sinne. Me saatiin sen, no niin, nytten vaan mennä katsomaan, että mitä täällä oikein tapahtuu. Me ehkä kannattaisi muuten ihan nopeasti syödä ennen kuin me mennään tuonne noin. Joten tehdään tuolla tavalla ja sit mennään tänne näin, mennään ihastelemaan Castia tosiaan Overworldissa. Oletteko tiennyt, että Casti voi olla Overworldissa? Missä sä oot? Missä on Casti? Täh? Hetkonen, onks se täällä jossain? What?
katsotaas nyt, hetkonen, ei, minä meidän kästi on mennyt, no, hirveellä vaivalla hankin kästin tänne ja sit sua joo täällä, miten tais mahdollista, oot sä kuollut, oliks tää liian pienetä portaali, mä luulen, että se, ei, se on varmaan oikeesti kuollut, teiks mä tästä, onks mä liian pihi kaveri, ei oo todellista, joo, kästin tieri, ei vitsit. No, tää on nyt kyllä surullista. Voi vitsit. Okei, seuraava kästi hankkimaan. Joo, ei kai siinä auta mikään muu. Tehdään tästä hiukan isompia sitten, tosiaan haetaan uutta kästiä meille. Mä uskon, että tää tulee onnistumaan semmin nopeasti. Mä nyt yritän... Oh, tää on 3 kästiä. Just. Okei, tänne päin. Hyvä, mahtavaa. Sen jälkeen tuu uudestaan tänne päin. Hyvä, sen jälkeen jatketaan tänne päin. Näin. Hyvä, otetaan susta uudestaan kiinni. Tuu tänne näin. Otetaan susta kiinni. Noin. Ja tuu tänne näin. Hyvä. Noin. Ja sen jälkeen mä vedän sut tänne päin. Ei vitsit, kun sä... Tuhot mun paikan täällä nyt tällä hetkellä. Ei oo todellista. Tus nytten. Ah, voi vitsit. Tosi lähellä oltiin, mutta taas epäonnistuttiin, joten joo. Mä huomasin äsken muuten, että mulla on onki myös menossa rikki, joten mun pitää se myös tehdä uudestaan. Mulla on onneksi mukana täällä puuta, joten se on hyvä juttu. Ja me voidaan tehdä tosiaan tosta noin vähän tikkoja itellemme, jonka jälkeen me tehdään tosta noin muutama onki lisää. Noin, ja sen jälkeen mä luulen, että noitten kanssa me pärjäillään. Ja sitten ei muuta kuin, tämä on tosiaan hiukan nytten tätä tuhoa tapahtunut. Ja yritetään näiden onkien kanssa, toivotaan, että riittää. Ja joo, sit vaan lennetään ton luokse ja toivotaan, että saatais se kiinni. Eli sä oot nyt tosi lähellä, joten nyt jos sä vaan suostuisit tulee kiinni, noin, hyvä. Sen jälkeen otetaan tosta noin, sen jälkeen käännytään, otetaan se kiinni. Sen jälkeen tullaan tänne päin, vedetään se uudestaan, otetaan kiinni saman tien. Jonka jälkeen mennään tänne päin ja vedetään se uudestaan, otetaan tänne näin. Ja vedetään se uudestaan, nyt se on taas siinä. Nyt tällä kertaa mennään nopeasti tänne näin, koska mä en usko, että se ihan hirveän kauan siellä. Ehkä selvii hengissä, toivotaan, että se selvii hengissä kuitenkin. Ja katsotaan, nyt se on täällä. Shit! Oi, kattokaa kästi Overworldissa. Meillä on täällä enää vähän noita juttuja, mutta nyt meillä on toi tyyppi. Ja se on täällä näin ihanassa ympäristössä. Paitsi että nyt kun se muuten ampuu, niin se sytyttää nopeasti tämän paikan tuleen. Mutta, tiedättekö mitä tää tarkoittaa? Nytten vaan mennään sen lähelle ja ollaan silleen ja me ollaan saatu meidän toi achievementin, Nether achievementin, mitä me haettiin. Kertokaa mitä mieltä nyt olitte tosta noin. Ja jos te olette lisänneet achievement juttuja, mä tuon vasemmalle muutama video, missä mä hankin näitä. Ja eikö muuta tällä kertaa? Me tullaan näkyvästi taas seuraavissa videoissa. Siinä asti se on. Moikka!